Moikka, mä olen Matti Väylä, Lastenkirjankodin Kummien viestintä- ja markkinointipäällikkö. Meidän organisaatio Lastenkirjankodin Kummit ry, niin tehtävä on tukea lasten ja nuorten parasta mahdollista hoitoa koko Suomessa. Silloin kun lapsi sairastuu, niin käytännössä kohde on tärkeä ja tasapuolinen, koska kuka tahansa lapsi Suomessa voi olla hoidettavana jossain näistä meidän tukikohteista. Kevytyrittäjä joulukampanja herätti tosi hyviä fiiliksiä. Tämä on upea aloite ja upea mahdollisuus kutsua koko kevytyrittäjä yhteisö mukaan yhteiselle tärkeälle asialle. Ja teillä on mukana hurja hyviä tukikohteita, mistä varmasti jokainen löytää omansa. Ja mahdollisuudet parantaa ja vaikuttaa lasten ja nuorten hyvinvointiin, niin se on meidän kaikkien yhteinen asia. Käytännössä Lastenkirjankodin Kummien kautta tuetaan tosiaan 5 yliopistollista lastenklinikkaa, lastensairaalaa Helsinki, Tampere, Turku, Oulu, Kuopio, niin koko Suomen alueella. Lastentautien tutkimustyö on yksi keskeisistä tukikohteista niin ikään, ja lasten ja nuorten mielenterveystyön puolella tehdään sekä paljon tärkeitä tukihankkeita että sitten suoraa tukea esimerkiksi osastoille. Että paljon saadaan vaikutusta kyllä aikaan. Kaikki mukaan. Paljon terveisiä. Tosi hienoa jos päätätte lähteä tukityöhön tätä kautta. Et yleensähän hyvän tekemisissä kaikkein hienointa on se, että samalla kun sä annat muille, niin sä saat myös hurjan paljon itsellesi. Et auttamisesta tulee äärettömän hyvä mieli ja se korostuu vielä näin jouluisin.